Tällä hetkellä ollaan ammattiopisto Lappialla, Louella. Olen vastaava kouluttaja eläintenhoitaja ammattitutkinnon opiskelijoille ja myös perustutkinnon eläintenhoitajille. Tällä alalla parasta on eläinten kanssa touhuaminen, mutta myös ihmisten kanssa oleminen ja se yhteinen tekeminen. No, tämä ala on ainakin niin kuin tosi monipuolinen, että tällä koulutuksella, mitä tässä on opiskeltu, niin pystyy suuntautumaan aika moneen eri työpaikkaan. Esimerkiksi pieneläinhoitolat on tietenkin yksi semmoinen pääasiallinen paikka varmasti, mihin on helppo hankkia niin kuin kokemusta työharjoittelujaksojen kautta. Ja sitten tietenkin eläinten kouluttajallahan on, mikäli saa kokemusta hankittua mahdollisimman monesta eri lajista, niin on tosi hyvät niin kuin edellytykset sitten itse perehtyä niin sanotusti semmoisiin lajeihin, mitkä itsellä kiinnostaa ja etsiä niitä mahdollisuuksia sitten, mihin haluaa suuntautua eteenpäin. Mie suosittelisin alaa semmoisille ihmisille, jotka on uteliaita ja haluaa oppia lisää jatkuvasti. Ja semmoisia, jotka haluaa, että se heidän oma käen jälkeen se näkyy. Että jotka pystyy ottamaan sen asenteen, että he auttaa. Ja mie suosittelisin tätä alaa ensinnäkin semmoisille ihmisille, jotka kykenee toimimaan sekä ihmisten että eläinten kanssa. Eli tässä työssä ei toimita ainoastaan eläinten kanssa, mikä on varmasti saattaa monelle olla semmoinen ehkä ennakko-oletuskin, vaan on ehdottomasti ainakin pyrittävä tykkäämään myös siitä asiakaspalvelusta ihmisten kanssa.